Tervetuloa Mad Adventures kokkishowhun, makumaailmalle maailman yrjöttävimpiin keittiöihin. Mä en tiedä, miksi tätä on pyydetty niin paljon, mutta tässä tulee lihamureken resepti, jolla sä saat varmasti tyttöystävän 2 viikoksi, sit sen jälkeen se pettää sua. Mä en tiedä, johtuuko se tästä lihamurekkeesta, mutta se on ihan ok, koska sen jälkeen se pettää kaikkia sen tulevia poikaystäviä sun kanssa. Et se on niinku sit net positive sale tai jotain. Pistetään uuni 200 asteeseen, tosta noin. Slurpsis, slarpsis. No tää toimii. Yksi kananmuna. Sit sinne menee 0,5 desilitraa korppujauhoja. Täällä on jotain vitun smegmaa jo valmiiksi. Tää ei oo pasivihrahan keittiö, me ei oteta noita tuomaan lisämakua valitettavasti tällä kertaa. Pasivihrahan ja Jusun keittiössä on vissi ero. Vissi ero, mut ei iso ero. Mut anyways, sinne niin noin, huhhuh. 1 desi kermaa, eli 0,5 tästä. Suurin piirtein. Oisko siinä? Sitten mä vähän sekoitellaan broidia. Etään tosta. Sen pitää nyt 10 minuuttia nousta. Eli sitten seuraava homma. Pilkotaan sipulit. Ja koska mä oon tosi gangstäijä, niin mä pilkon kans noi valkosipulit. Koska valkosipuli on ihan vitu bangeri. Bangeriaija. Vois leikkaa vähän sormea, mutta... Sitten meiltä menee mainokset, kun näkyy verta, se olisi tosi paha. Me halutaan $gazillion tästä videosta. Mä tykkään jättää mun sipulit ihan vitun isoksi, mut jostain syystä jotkut niinku, en mä tiedä, oudot ihmiset ei arvosta niinku tota sipulin makuu. On ihmisiä, jotka ei söis vaan raakaa sipulia, niinku mitä helvettiä. Vittu, hui saatana. Kasvisrasvaa pannulle. Tää on se vitun viimeinen naula. Mun arkussa. Tähän mä tuun kuolee näihin vitun kasvisrasvoihin. Kyllä te tiedätte, kyllä te tiedätte. Tää paistinpanno on nyt niin kuin mun kaverit, kun mä sanon niille, että oi lap. Me voidaan heittää ihan hyvillä mielin noin sipulit sinne. Nom nom. Noniin, valkosipulin leikkaamistutorial. Noniin, siinä ne on. Ei se oo ton vaikeempaa, että läpsäsee vaan kunnolla, niin ne menee palasiksi. Ja tosiaan, jos valitatte noiden koosta, niin mä oon aikuinen mies, mä saan laittaa mun sipulit sen kokoiseksi, kun mä haluun. Noniin, te haluatte paistaa näitä sipuleita, kunnes ne on silleen pikkusen kellertäviä. Niinku niitä ei tarvii oikeesti paistaa ihan loppuun asti, koska ne on menossa uuniin tunniksi. Joo, meitsi jättää ne nyt tämmösiksi, koska mähän söisin nää vaikka raakana, mua ei kiinnosta. Mut niitä voisi oman maan mukaan vielä vähän paistella salee. Ehkä jos haluu vitun palannutta sipulia. Meidän seuraava steppi on tunkee kaikki jutut tänne kulhoon. No niin, sitten ensimmäisenä kaikki sipulit. Sitten valkosipulit. Nam nam. Sitten jauheliha. Tää on aika tärkeä. Aika 5/5. Sitten me heitetään tonne vielä mausteita. Mulla on nyt vähän vitun köyhät maustevalikoimat. Pistetään jauhelihamaustetta. Ja sitten suolaa. Ihan vähän pippuria, koska tuolla on jo pippuria. Ja sitten me pistetään sipulijauhetta. Tässä lukee valkosipulijauhe, mutta siellä on oikeasti sipulijauhetta. Joka on muuten vittu kuivunut. Noin se toimii. Tätä ei varmaan kansis enää syyä, kun se on tommosessa kunnossa, mutta pitää muistaa se, ettei taas pistetä sitä pippuria niin homona, kun siinä aina välillä tuntuu käyvän silleen, että sitä pippuria menee niin homona. Sit siittaa kuutit jauhelihamausteet, nam nam vittu. Ja sit tämmöstä. Tää on siis suolaa. Mä en tiedä, miksi mä sanon tämmöstä. Säkään ei kansi pistää kauheasti tai kuolette tyyliin siihen. Nää pitäis sekoittaa. Joku varmaan ois vauvasuu ja tekis sen lusikalla. Mä oon nyt näin etukäteen viisas. Meidän kuuluu pistää se uunivuolle, okei? Okay? Niin ennen kuin mä likaan mun kädet, mä otan ton maailman lopun kärsineen leivin vuoka. Miten, mitä vittua, joo. Otetaan se ja pistetään sinne leivinpaperia pohjalle. Vähän vittu nipsusaksilla askarrellaan. Helvetin hyvä, ellei täydellinen. Ruvetaan vähän sekoittelemaan broidia. Siellä on suoraan sipuli. Näittekö tota? Se on suoraan tossa noin, just siinä mikä oli kuuma. Siellä on myös perunoita kiehumassa, koska ne on aika oleellinen osa tätä lihamurekättä. Mutta mä oletan, että kaikki osaa keittää perunoita. Jos ette osaa, niin pistä vettä kattilaan, keitä vesi ja sitten töki haarukalla perunoita. Ja sit kun ne on pehmeitä, niin sit ne on valmiita. Sit me otetaan tää meidän lihamureke, joka on ton muotoinen. Oikein herkullinen. Me tehdään siitä murekkeen muotoinen pitkä läbi siitä. Näin. Ja sitten pistetään tuotos 40 minuutiksi uuniin. Hupsista keikkaa sinne sujahti. No niin, nyt on kulunut aikaa ja meidän mestariteos on valmis.
Kattokaa sitä. Huhhuh. Se näyttää ihan vittu lihamurekkeelta. Sitten tiettäks normaalisti mä valuttaisin noi rasvat tuolta kattilaan. Sitten mä laittaisin sinne tiettäks sitä jauhoja, kermaa, vettä ja puolikkaan lihaliemikuutio. Tekisin siitä kastikkeen, mut mulla on tämmönen kastike olemassa ylimääräisenä, niin mä käytän sitä, koska mä oon vitun gangsta. Sitten tosiaan, jos te haluatte, että tää lihamureke toimii naisiin mahdollisimman hyvin, kannattaa tehdä siihen salaattisivuun. Eli laitatte sinne vaan jotain vitun kurkkuu, salaattia, tomaattia, palasina sitten niitä salaattikuutioita ja sitä rasvaa. Ja sit jos haluatte olla oikein fansyjä, niin pistäkää sinne noita pähkinöitä ja rouhesipulia. Ja sit siihen kylkeen vähän tiedättekö te raijuustoa, niin sit se toimii sata varmasti. Sivuoireena voit saada klamydia ja syyhyn, mutta se on teidän ongelmista pienimmät. No niin, sitten viimeisimpänä, muttei vähäisimpänä, me maistetaan tätä lihamureketta. Tässä nyt ei oo sitä salaattia, mut mun asunto on silti ilmesty nainen tällä välin, niin tää toimii. Ja kyllä se on 5/5 oikeesti. Jokaisen pitäisi syödä vähintään joka tiistai lihamureketta. Ei mulla muuta.